Minun nimeni on Anna. Terve, Rolle. Mihin ihmeessä sinä oikein tarvitset kuutioita? Terve, Anna. Leena, kuorma! Rakennan Sampalle esteradan. Noin. Ensimmäinen este on valmis. Se on seinä, jonka yli pitää kiivetä. Tästä tulee kaka, jonka alta pitää pelastaa ihminen. Tämä on toinen tehtävä. Tästä tulee kolmas, salainen tehtävä. Voi että salainen tehtävä? Mitä luulet? Mistäköhän tehtävästä on kysymys? Ja vielä katto. No niin! Esterata on nyt valmis! Mitä luulet? Läpäiseekö Samppa kaikki kolme tehtävää? Olen valmis! Valmiina! Paikoillanne! Hep! Hyvä Samppa! Suoriudut täydellisesti ensimmäisestä tehtävästä. Kohta saamme tietää, pärjääkö Samppa toisesta tehtävästä. Samppa suoriutui toisesta tehtävästä. Olen valmis. Kolmas tehtävä on sammuttaa tulipalo talossa. Mitäs minä nyt tulipalon sammutan? Tarvitsen paloauton. No niin, Samppa. Sammuta tulipalo nopeasti. Hienoa, Samppa! Olet loistava palomies! Totta kai selvisin kolmesta tehtävästä! Olenhan ammattilainen! Minulla on tällainen loistavan palomiehen merkkipalkinto! Vau! Minäkin haluan tuollaisen palkinnon! Silloin sinun pitää käydä tuo esterata! Haluan yrittää! Rekku! Tervetuloa esteradalle. Ensimmäinen tehtävä, hypätä seinän yli. Toinen tehtävä, löytää ihminen kasan alta. Kolmas tehtävä, toistaiseksi salaisuus. Tuohan kuulostaa ihan helpolta. Valmiina, paikoillanne, hep! Ei minusta näköjään ole palomieheksi. Mutta Rekku, ota avuksesi jäteauto. Katso tarkkaan, mitä Rekku keksii. Hmm.
Rekku, käytä superhajuaistiasi! Voi kun minulla on nuha ja hajuaistini ei toimi nyt normaalisti. Siinä tapauksessa käytä kuuloaistiasi. Onneksi löysitte minut. Rekku, olet sankari. Hienoa työtä, Rekku. Jäljellä on enää viimeinen yllätystehtävä. Hehe, minä sytytin talo ja tulen. Sammuttakaa se äkkiä. Hei, seis! Tuo ei ole reilua. Miten minä muka sammutan talon? Palomiehen täytyy osata sammuttaa tulipalo. Ei onnistu! Rekku, miten olisi tämä tulipalon sammutin? Kiitos. Minähän osasin sammuttaa tulipalon. Hienoa, Rekku! Selvisit kaikista tehtävistä! Kiitos. Täytyy kyllä myöntää, että ilman teitä en olisi mitenkään selvinnyt. Nyt olet kokenut palomies. Kiitos! Uskomatonta! Tykkäsitkö tästä videosta? Jos kyllä, niin seuraa kanavaani ja tykkää videosta. Nähdään ihan kohta seuraavassa videossa. Hei hei!